Nyt saatana chilihille loppu se vitu paskavideoitten tekeminen. Chilille terve. Palleroita. Joo, jos joku kysyy, että miksi taas tämä, koska viime vuoden episodit oli niin huikeita, niin ihan siksi, että annoin kalenterille uuden mahdollisuuden, kun kuvien perusteella siellä oli jotakin uutta. Mutta jotta ei menisi pelkkien pallojen syömiseksi, niin joka luukusta minä annan yhden bändisuosituksen. Jos olette tosiaan mun videoita kattonut, tai ainakin live-striimejä, niin minä olen kovin fanaattinen musiikin suhteen, ja siispä ajattelin, että tehdään jotakin pienellä twistillä tätä joulukalenteria. Ja nyt me mennään luukkuun 8, kun me löydetään, se on tuolla, niin aukaistaan luukku 8 ensin, ja kerrotaan sitten, että mikä on päivän tai luukun bändisuositus. Ei ollut palleroita, mutta näitä oli aikaisemmassa luukussa. Mutta ei se mitään. Nämähän oli hyviä. Nyt oli 9 ja viimeksikin oli 9, eli siis tismalleen samoja palleroita. Nämä ei ole ollenkaan tulisia, mutta nämä on oikein hyviä. Ruokasuussa ei saisi puhua, mutta On siis hyviä. Maistuu ihan oikeastikin jo tuolle orangelle. Mikä se on? Appelsiini. Sanoin muutamalla ekaa videolla, että mulla ei ole tarkoitus suositella mitään huippusuosittuja bändejä, niin kuin tyyliin Nightwish tai Metallica, minkä joka ikinen tietää, mutta Behemoth on kyllä semmonen bändi, että on vähän yllättynyt, jos metallia kuuntelet, etkä ole Behemothista kuullut. Ei tietenkään nauti mitään metallikamaista suosiota, mutta oli kyllä niin kuin tämmöisen underground metallin uran uurtajaa silloin aloittaessaan. Se on pitkän linjan bändi vuonna 1991 perustettu ja puolalainen bändi. Ja jos ei Behemoth ole tuttu, niin ehdottomasti kannattaa tutustua. On erittäin aggressiivista death metallia. Tosi hyvää puntinnosta musiikkia, että jos haluaa kunnolla aggressiivisen meiningin päälle, niin Behemothia soimaan, niin ai että on nättiä. On siis tosiaankin tosi aggressiivista, tosi niinku, miten sen sanois, siis äkäästä death metallia soittaa. Iso suositus, kannattaa kuunnella. Huomenna luukku 9 ja uusi bändisuositus. Minä oon Chilille, ei se polta pahasti.